Moi. Moi. Sori, jos tässä on tämmönen ärsyttävämpi kuin laatu, koska mä otan nyt tässä illalla. Ja muutenkin tää on tämmönen, mä oon tämmönen istuma, mä oon kultainen kissa, kultainen keltainen. Mä oon Terikala, enkä mä ite muokanut en mä siis ostanut karakterina, vaan Mulla on jotain semmoista kynsukkaa. Mä saan sen koulun. Hei, sä oot mun ees. Ota mä otan kaikki. Kato, mä näytän mustana. Nyt mä näytän. No niin, muutus näkyy. Jop. Ota. Käsi on edessä. Joo, elikkä anteeksi. Hei, 10 jädälle sana. Että tää ei oo hyvä juttu, mut kun... Kesti ihan se video se 10 jädälle. Kakkosta näkyyksi siinä? Näkyy jotenkin oudosti. Niin. Siinä menee viivoja kesken. Topi asettuu 2. Mä nyt videomuustaan, niin siis on ihan paras sarja, vaikka ne puhuu. Japani on Weed. Täällä lukee ihan Weed, hopeanuolen poika. Hei, takana, luo vaikka. Lue. Joo, Weed, hopeanuolen poika. Okei, niin läkkikin paremman kuin poika. Ehkä nyt tuli kaikki. Ehkä. Enää lähtee sulta. Kamera on tossa. Tämmönen DVD. Täällä lukee Weed 1. Sitten Weed hopeanuolen poika. Todella. Mustakaan. Anteeksi. Ei mut täällä on tää kamera. Oikeesti me näytetään mustana. Eikö se näyttää ihan näytetty? Joo, mä oon pinkki. Joo, elikkä... Kato, se näkyy tuolla. Joo, elikkä kuunnelko tuota? Minun naama näkyy. Tää näkyy. Ja mä vaihan tyyppi. Ja mä otan... Jep. Joo, mulla on mopo. Sitä en oo huomannutkaan. Okei. Sori. Mä oon nyt tämmönen kala. Joku mäkin. Nyt mä näen kala. Mä saan mun kilpputureista. Mä sain mut siskolta. Mä maksin. Mitä mä sanon? Siinä on vanhoin koti. Ja mä olisin huijutsaa. Siinä on vanhoin Mitä sitten valittaisi toi? on hassu. Onko susta hassu? Okei, tää on nyt tämmönen outo video. Me kyllä niinku tehdään me tehdään niinku ihan kunnon video. Mennessä opettelussa ei korvi. Niin, mutta mä kuulen sieltäkin. Joo.
Heitä sun jäluu. Mutta kuulet kamalaa musiikkia. Niin. Ei ollut kapeeta. Omituista, niin haluan mennä sen ääreen. Okei, näin muuten näkyy paremmin. Hei, kato miten me näkyy. Kato tänne sivulle itse. Hei, nyt ei laita sitä. Kato miten hyvin mä näyn. Tiedätte varmaan tän keltaisen kalan, jolla on niinku tumman Viilu ei oo mitään. tumman ja raidoja ja sitten mä teen ihana kuva. No. Toi on noilla yötä. Oh, mä otin päälle. Au! Paitsi mä sanon niin sanotusti uudet petsit, vastapetsit oikeastaan. No, ai. Niin. Joka on nyt tässä mukana. Hei. Tämmönen valas. Joka on nyt täällä näkyvä. Hei, nyt. Jos nyt näkyy sitä. Tämmönen valas, sininen valas. Tiedät varmaan, jolla on merkähtynyt kun... No, kaikki nyt tietää sen. Ota, mä tiedän miten se näkyy. Tämmönen valas. Tän sininen valas. Näkyy muoto. Niin mä otan kaikki kutsit, kun mulla on ei toi. Tästä tulee semmonen pälpättelyvideo vaan. Hitsi. Mulla on pahoitukset. Tää on tämmönen niinku vanhuskissa. Hitsi, minun hyviä. Tämmönen vanhuskissa. Vanhuskissa. Semmonen ihana. Todella ihana. Semmonen niinku toffavärinen. Siellä on valkoisia juttuja. Nyt jaksa selittää mitä. Ja sitten tämmönen Riikin kupoika. Lipsu-lipsu-kissa. Toinen on tää niinku omia. Mä etin lipsu-lipsu-kissaa. Lipsu-lipsu-kissa. Automaattina lipsu-lipsu-kissa. Onko lipsu-lipsu-kissa? Ai, tää on... Löysitkö? En. Lipsu-lipsu-kissa. No, näytä se niitä vitsiä. Joitain. Hei, tehdään me kaupasta video. Sarja. Video. Sarja. Todella tyhmä video. Ei, tää oli vielä vaihto. No se on nyt niin sanottu Chelsea. Ihukissa. Heitäs kun jäluu. Ne omat varpaat. Todella. Ai niin täällä oli vielä näitä vaihtopettuja. Todella paljon. Niin, täällä oli vielä. Joo, älä kerro mun nimeä on oikeesti. Nyt on Janika. Pisipu. Pisipu. Tää on niitä vaihtopettuja. Kuitenhan Pippokin on ollut sen vaihdossa mukana. Niin Ja on. tää. Niin se Ja on. tää. Niin se on. Ja tää. Ja tää. Ja tää. Sora ja se kuuluu ääniä. Apua. Heitä sun. Apua. Mitäs on enti? Ei täällä on. Tässä on Apua. leppiselle. Tommoinen. Mä Oli miun kuule. Nyt mä näytän. Mulla on ihan hirveesti näitä. Tämmönen pieni leppäkerttu. Ota mua! Sitten tämmönen lipsu-lipsu-kissa. Tekee tällaisesti. No, näkyy. Tästä pitää kokonaan tippua. Heitä sun jaluut. Ja niin kirlisket. Sitten on ihan Chelsea. Parsu. Tommonen. Sinä se pitää tippua. Tämmönen. Laitetaan nää nyt tuohon. Tämmönen. Mä nyt jaksan Mä näyttää nyt näytän niinku ihan sikana. Mulla on vielä kotona vähän enemmän. Niin. Ja muualla. Tämmönen heppa. Ite mukattu. Sitten vielä Tämmönen ihana söpöpupuli. Niin. Se on ihana näitä vanhoja. Nää on tosi vanha. Sitten